No moro, milloin olet tulos? Päätätkö tulee sit? Kauan suunnilleen menee? Vähän alla. Okei, joo moro. Teni on ehkä matkalla suunnilleen tässä vaiheessa. Kutakuinkin. Nyt on aikaa, kun on viimeksi rakennuttanut. Tein nyt silloin Junnu pränkki-tarkoitukseen rakennettu. Siinä se. Mitä luulet, kun Peni tulee, että jättääkö se auto tähän johonkin parkkiin, vaikka osoittaako se päin? No, että se jättää sen taskuun tuohon keskelle tietä ja tulee sanoa, että tottakaa toi pois toi lumiukko tosta. Tai sit se ajaa päällä. Sieltä tulee. Ei vittu. Miten on jäädä keskelle tietä? Ei riittu. Nyt tulee hait meidän auto. Nyt kääntyy tonne. Näkeekö meitä? Ei varmaan. Ei se voi jäädä keskelle tietä. Ei. No oot sä kolari ajanut jo? Millään vois tulla purkaan No aja mitä? Mitä? Aja nyt pihaan ja tuu sisälle. No mä käyn etäsen ton lutkun kumoon tossa. Okei. No joo, tää tarvii. Ei vittu ihan. Hyvä. Klikkaa tuohon. Hyvä.